Semmon. Semmosen vielä keksi. Kela ilman päävirtoja pitää pois vähän aikaa. Se jos se pari minuuttia seisoo ilman virtoja, niin saattaa hyvällä tuurilla kuitata. Mutta jos ei kuittaa, niin sitten siellä on jossain syvemmällä vika. Varmaan meni tuo. Tuo. Olisiko tuo mennyt tuo älylaatikko? Se ei kyllä tuota mitenkään reagoinut. Tuossa 3-4 kilometriä aikaisemmin niin rupesi tuota... Se oli niinkö vaihelaatikko oli... Miten ne näkyy siinä? Elikkä se oli automaatti. Automaattia ekoasento. Ja tuota siinä vaihepykälässä niin näkyy tuota N, mutta silti oli kierrokset. Kierrokset siellä 80 nopeudessa. Saattaisi olla kytkinkin. Se tuohon tuli tuohon risteykseen, niin se ei automaatilla vaihe siinä oli päällä. Kaasua kun painon, niin se niin lopetti rullaamisen ja meni niin vaihe päällä, mutta se ei automaatilla ei vaihtanut. Automaatilla ei vaihtanut niin itsestään vaihteita pienemmäksi. Manuaalisesti naputtelin pienelle ja sitten kun oliko siinä 7 päällä. Niin se meni niinku ihan vapaa asento. Ja sitten annoin vaan rullata. Pääsin onneksi tämmöselle isolle asfalttipihalle tuohon. Niinkö se alkoi ennenaikaisesti kesäloma. Viime vuonna alkoi kesäloma, kun välikartani löysäsi tuolla E4:llä. Tähän reilu vuosi sitten on laitettu tuota tehaskunnostettu laatikkoja. No, tääpä kokeilla mitä se nyt tekee. Vieläkö sinne syttyy tuota vikaisia valoja. Joo, vaihteiston toiminta häiri. Tässä vähän niinku käyntiääni muuttuu, kun käyttää vaihetta päällä. Nyt on vaihe päällä. Nyt ei. No, pitää alkaa soittelemaan. Joopa se joo. Osta ranskalaiset grilliltä älä autokaupasta.
viikko, kun tuota tuvut. Eipä se kommentanut se Kaania eilettään tuota päävirtojen katkaisulla eikä millään hatunkenkän löysäämiselle. Oltiin tuonne Hovikorjaamo-Tornio yhteydessä Kemi-autohuoltoon. Kemi-autohuoltoon, niin epäilin, että se sähköinen kyttisylinteri on mennyt siitä. Niin oireiden perusteella oli aina vikakoodeja aamusta jäänyt. Vaan niille ei ollut aikaa, kun maanantaina vasta laittaa. Maanantaina laittaa ja niin se jää sinne pihalle oottelemaan. Tuo hinuuria, niin tänä aamuna vissiin se hinasivat tuonne Tornioon. Maanantaina laittavat sitten siellä niin sanotulla kannonpajalla, eli kannon Mikan paja Kemin autohuolto. Suosittelen vahvasti, kyllä sieltä on saanut kiireellä palvelua ja varaosia löytyy hyvin. Sieltä taidettiin ottaa kartaania. Mitä siellä on kaikkea tehty. Niin kuin tuo remonttihommat on tehty siellä. Siellä, että huollot meillä on. Meillä on se öljynvaihtohuoltosopimus, ja tehdään tuolla luulla ja Scanialla, mutta niin remontti itse on tehty siellä. Ja voin kyllä henkilökohtaisesti suositella Kemin autohuoltoa. Semmonen on keskiviikko ja tämä ilta ja huomisilta niin Mersulla ajella puita tuohon tuli vähän ekstra ajoa, piti saada tuonne yhdelle sahalle kiireellä mäntytukkia, kun se on tämän viikon enää auki. Kysyin, että jos joudut saa ajamaan, niin ihan meidän koko porukkaa niitä ajanut. Niin paluu vanhaa ajokkiin on nyt niinkö enempi kuin todellista. Ei siinä ole mitään mun nosturia, siinä on se setan nosturi. En ole kun silloin käynyt ajamassa vain sen nosturin, kun se asennettiin siihen ja sitten vaihdettiin nuo säätetilavuuspumput silloin noihin Mersuihin, kun ne oli aikaisemmin yhden piirin rynkyttäjäpumput, niin yhden päivään minä ajoin, kerkisin kaksi kuormaa, kun minä sillä tein silloin. Mitä tästä on aikaa? Toista vuotta. Niin kävin testaamassa sen, että siellä on liitokset kunnossa ja se toimii niin kuin pitääkin, eikä vuoja mistä öljyä, niin sen verran on kokeillut sitä setanostoria. Mitä on kahtonut sivusta sitä nostoria, niin vaatii huomattavaa säätöä. Niin, pitää tuossa yrittää rukata sitä vähän, jos kerkiä. Ei se iso homma kyllä on, mutta jos on autoja on tulossa muita. Niin, ei siinä kerkiä isoja säijällä, mutta kuitenkin jollain lailla sinne päin jossain sen pellaan sen vähäkään tasaisesti. No sen muu. Katellaan kaamaa. Mikka virhe tuli.
Niin, mitä minä? Niin, 244 kilometriä sahalle matka ja puoli 7 kello. Ei. Ei hyvää päin. Tuusi tokkia on jousilla ja enpä kehannu vilimuta tuossa tuota lastaamista, kun eipä se nyt sen kummempaa ole. Se on setaa nosturin tasoja, ei niinkö sovellu puhuaijaa, ei mitenkään. On se niin omituinen geometria siinä, että ei yksittäisiä kormia, mutta ei urakka-aijaa. En ainakaan omia rahoja tuhlaa. Niin minä tuin kuitenkin vilimman tuon nosturin jättämisen, kun se on. Erilaisempi ja ehkä takaisin ottamisenkin taperaan laittamisen. Saappa nähdä minkälainen keli se on yöllä. Vaihtelin nämä kelit aivan voimakkaasti. Välillä tulee semmosia sormenpääkokoisia rakkeita on tullut ja vettä tuli välillä niin paljon, että piti pysähtyä välille, kun ei vaan nähdä yksinkertaisesti. Nyt on tuo aurinko taas paistaa ja 22 on lämmintä. Jospa se tästä, niin katsotaan mä tuossa kohta tuon nosturin jättämään. Saapumaan tuota nosturin jättäpaikalle. Sovellusta päälle, että näkee mitä tämä näyttää. Minne tämä näyttää tämä kamera? Tähän samalle pihalle jätän tuota nosturin, minne tuossa alakuvideolla niin hajosi se kaani. On se täältä kuitenkin hävinnyt. Hävin pois. Laitetaan tuohon reunaan se. Pysyy paremmin pystyssä kuin se tuota. Tää pysyy sen pystyssä, mutta kun saa tuonne pehmeälle puominnokaan laittaa, niin aina se parempi. Elikkä tämä on nyt sivulle jätettävä teline, niin. Nyt on suorana auto tässä, että mä yritän sääntöntä taloppia, kun mä oon vanha teollisuushallin pihaan. Siitä linkkuun pukkaan tuolle, että suunnilleen puoli nippua näkyy kärrystä ja virrat on nosturissa ja ei oo aivan äsken tämän kanssa touhunut ja pumppuhan se jää laittaa. Ei oo touhunut tämän kanssa, niin tulee monneen kertaan varmistettu, mistä se meni. Ne oli vappala tuo vai. Siitä ne meni pumppu päälle. Katsotaan vielä virrat yhden kerran pois päälle. Ei panna tuo ovi kiinni. Ei sääskit menee sinne. Minäpä katsotaan, että se varmasti on päällä. Päällä tämä mööpeli. Tuohon minä en luota, että minä tuon. Joo, tänne jalat levitti. Eikö niin saa mennä hitaasti? En vielä luota, ai saatana, tuohon itteni sen verran, että No, nyt se saatakaan. Tarvit Overissua nosti. Tämähän on muuten. Tuosta pannaan. Joo, tuossa on tuo kiila pois.
mistä välistä sen näkit. Sofia. Nytkahan nyt siitä. No niin. Tämä pitää kääntää niinkö suorapuomisella nosturilla. Tämä on paljon helpompi homma jättää kuin kun on kuorman päällä nosturi, niin ei tarvi oikkaa. Onko mulla kaikki niinkö mitään? Ei tarvi oikkoa tässä jättövaiheessa tuota puomistoa. Jätänpä siitä tuon kakeet suikkeli. Kakeet suikkeli. No sehän se jäi se. Nappi mulla laittamatta tuota. Eri asento. Tässä nosturissa on laitettu tänne tämä jalakojen väliin tuo. Ei muista. Aloitetaanpa alusta. Elikkä aisan takkaa, niin aisan takkaa vejetään tuota. Meneekö hittalla liikkeessä? Aisan takkaa vejetään jalaka ylös. Näkö vähän luona. Nämä on vähän vissiin väärin. Pelläkö nämä väärin? Noin. Ja sitten jaa, kato mulla tukki perkele tuossa. Lähtekää se tuon lukkoon. No kokki. Vietään vähän. Lähti. Kävipä säkin. Tuosta tuo lukko auki, se pitää tätä aissaa tuossa, että se ei valu taaksepäin. Siitä vai. Katsotaan, että koura, puomi ei ota minnekään kiinni. Tuolle suunnille tuo minä olen tuo reijan tuohon. Tuohon tässä on laittanut suunnille. No tässä ei nyt oikeastaan muuta. Sillä on niin kuin riskaapeli on muuta kuin pitää seurata vaan, että nytkö jätetään tälle kuskin puolelle, että hytti tulee aika lähelle. No tietenkin mitä enempi linkkuun perutat, niin sinä pystyy jättämään tälle niin kuin enempi 45 asteen kulmaa. Minä olen totuutellut siihen, että mahdollisimman suorasta jättää, niin sen pystyy jättämään sitten, eikö tuohon se vielä. Niin pystyy jättämään vaikka mehtätillaan, että opettelee vaan se, että mahdollisimman suoraan. Täällä on alalohko, toinen on pankosiirrolle jo. Toinen on tälle nosturin käännön. Katsotaan, se, millä napilla se siirtää tuota. Väärä suun. Siinä, oi! Helvetti, kun sitä on. Kissannotkin ja Ursula Andersen. Tietenkin kahta linjaa, että se on. Linja, että se on varmasti niinku kärryn ulkopuolella tuo nosturi. Niin tästä vielä voipi lisää tuota pukata taaksepäin. Työntää ensin yletintä, että se vähän kevenee tuo nosturi. Niin pystyy tuota työntämään sitten tässäkin vielä lissä, mutta tässä nyt ei tarvitse, tässä aika hyvin tilli. Noin, se ei kuitenkaan tipaha pois, sylinteri ei jaksa työntää pois tuota nosturia, kun sylinteri on täällä lovessa. Jos se on täällä, niin silloin se työntää tuppesta ulos.
No, nyt kun se on tässä vaiheessa, pannaan tuolta toisen puolen tukijalka maahan. Näköjään mulla on tuon yletin vielä. Heitän mä tuon yletin sisään. Noin. Tuolta tukijalka maahan, että tämä lähtee laskemaan lukkoon. Minä vajan noita vasteita vasten. Kato, ambulanssi pani pillit päälle, kun se tuota... Jää panna toiselta puolen tukijalka maahan. Tältä puolelta tukijalka kannas tietenkin lukkoon. Ja miksi minä ylös asti sen nosti, en tiedä. Soppii hyvin ohi. Joo, vetämä tuota, tässä on hyvä pitää tuota, se on tuo sylinteri on tuolla vähän niinku vejätyksellä. Humpaa suuntaan se nyt piti kääntyä. Oho! Niin se piti nostaa tuo. Huomi olla mahdollisimman pystyssä, niin se ei tuota nostele koikki. Vähän jättää. Sitten se alkaa tämä erikoisin vaihe tässä. Tässä hommeliinissä, mikä pannaan tuosta taas tukijalkapalakille. Tuosta lukko auki. Minä olen tässä on työntänyt noin, että se on ihan tapissaan tuo sylinteri. Sitten tuosta paakalla nostetaan sylinteri seuraavaan loveen. Ja tuosta työnnetään, että se lähtee varmasti irti. Tuossa on nostanut pikkusen tukijalakolla, että se nousee tuosta telineen pohjasta irti. Ja nytten taas vaan tuo sylinteri, niin mä vähän hiastamaan sylinteri tässä. Saatanaan parmat. On noita ihan mahdoton. Tuommoisia helvetti pääskysen kokoisia. Siihen siirretään se vielä viimeinen tsekki, että on varmasti nuo jalat lukossa, niin kuin normaalistikin katsottaa. Ja siitä vain vedetään tuolla sylinterillä. Jumalattoman hias on tässä tämä liikettä, tuon kahva nostaa. Se on siinä. Ei muuta kuin hanat kiinni. Nää kävi elettää vielä. Varalta kokkeilemassa, että se outo kampeni ei tiedä. Ei tiedä, että pelaako hanat. Pelaahan ne. Ei ne ole kyllä pitkä aika kun on laitettu. Onko ne vuoden mitä ne on? Ja sitten jos on jonnekin mehtätien laitaan jättäisi, niin tässä vaiheessa pystyy kääntämään tämän pöydän. Tulee sylinterillä, pystyt ajamaan tätä pöytää. Nyt ihan täysin. Ja sitten se ensin käännetään tähän, tämä tanko käännetään tänne toiselle puolelle, niin se kääntyy sitten toiselle puolelle tuo pöytä. Semmonen operaatio oli se. Se nosturin jättö. Ei mennyt ihan kuin oppikirjassa, mutta eihän tässä ole aikoihin tätä tehtykään.
Semmonen. Ja siitä kun lähdetään, niin tietenkin ratti vasemmalle linkkuu, että se kääntää auton perseen tuosta, niin se menee noin metrin päästä tuo kärry tuota nosturi aisoi. Näinpä käyn kuseilla vielä. Palataan. No niin, nytpä se on käyty tuota Sellefteon reissu. Näin siinä saavi istua tänne, että loppuun 8 tuntia. Mutta se piti tässä perruttaa, kun ei muistettu. Tässä on perkele, kun se menee käsijarru päälle, kun oven aukas. Olisiko se nyt? Olisiko se siihen? Vaan kauheeta sä menee turraksikko. Istuu monta tuntia. Ja se on vaan eri mukava, kun saas lyhyelle matkalle. Toivottavasti ne yltää nuo piikit. Tässä niin se ei nyt näkki oleva, että se menee puoliksi niinkö pieleen, niin se menee kun kääntää noin. Työntää toista piikkiä siihen lähemmäs ja noin. Yltää tuohon nokinmaiseen koukkuun. Yltäähän se. Oliko nyt kaikki? Tuon kerkeä tuon sylinterin siirtää tuohon viimeiseen pykälään sitten, kun on. Ai ja sen tonne eteen. Sinne puomi. Siitä tällönen ylös. Nuija. Pettää koneetta vähän sisään, että se tulee tuolta. No reijät näköosalle tuolta aisan nokat. Pettää yletintä sisään. Tuolta antaakin alaspäin, tukijalaka on yllälle. Joku ei muista näitä. Tämä on vähän tämmöstä kyttäilyä tämä homma. Oho, menee yli ja rutetaanpa vähän. No, joku. Mikältä nyt? Joo, se. Eikö niin, se tuo sylinteri, joo, se pitää panna tuohon.
sylinteri tuonne viimeiseen loveen, niin se vettää sen perin. Tuosta tuota sen loksahtaa lukkoon ja letkut nostaa ensin. Koukkuhun. Ja sitten sen pitäisi tulla vähän paremmin tänne. Oi! Noin, ja nyt tuota. Tuki jalaka ylös. Ai niin, että toiseen suuntaan tuota. Toiseen suuntaan tuota taittoa vettä, kun menee tuota linkkuun. Siinähän ne on. Siinähän se on. Onko ihan varmasti? Oo. Se oli siitä lähtöttä. Kesäloma. Jaa, ei se mennytkään tuo. Ei me lähdetä vielä kesälomiin näistä. Nyt se on mun sanottu. Tyynyn päällä tuo polo. Nyt minä lähden sinne kesälomaan. Pitää tässä vielä vähän matkaa tuota. Aijaa, mutta 40 minuuttia. Melko tässä päivä se tulee. 8.40 on mennyt ajoaikaa. Niin. Ihan täys päivä ollut tänne. Ja nyt reilu vuoden jälkeen niin ei tuota kun oikealla peilillä saanut ajaa, niin ei nämä vaan oo sovellu puun ajoon nämä kamerapeilit, eikä ne soveltunut silloin kun vaikka jo toista vuotta tällä autolla. Se on tota, siinä on niitä miinuspuolia. Ensinnäkin että se on niin harmaa tuo kuva. Synkkä kuvaa aina. Ja kun se ei ole sillä terää. Ja tiukassa risteyksessä. No, tälleenhän tietenkin tälleen kuskin puolella katsotaan ikkunasta, mutta vänkärin puolella. Että kun pitäisi nähdä kärryn perään, niin että sinä voit tälleen kurkkia tuolta peilistä, kun eihän se kuva muutu mihinkään siinä. Sehän on tuommoinen koko ajan. Ei sillä kerkeä tällä kääntää. Jossa tiukassa paikassa, kun pitää vauhdilla tulla vaikka ja kurkata tuota, että sopiiko se kärry tulee. Ja peruuttaessa sitten tämä tekee 20 metriä pitemmäksi tämä yhdiste. Niin. Se on, no se ei ole vaan tietenkin silmä tottuu. Siihen, niin kyllä sillä niinkin peruuttaa, mutta ei ole minun mielestä ainakaan niin tarkka peruuttaa kuin normipeileillä. Semmoinen. Kello on 02.11. Kesälomaa 4 viikkoa. Niin laitan minä siinä
edellisessä videossa sen tekstin, minä että 7. Se on kyllä se 2006 taisi olla, kun edellisen kerran on viralla oikeasti niin ollut 4 viikkoa kesälomalla. Sen jälkeen joko en ole pitänyt ollenkaan tai sitten justiinsa niitä viikon pätkiä silloin tälleen. Niin kokeile kerran, että miltä se maistuu 4 viikkoa, että pitääkö se taas seuraavat 16 vuotta, niin olla pitämättä lomia tai pitää pätkissä. Semmonen. No ensi viikko kuitenkin on reissuviikko lähteä tuon Etelä-Suomeen kiertelemään ja joo. Niin ja löytyy kämppäkin. Kämppäkin löytyy, että se on kohtuullinen hintainen ja järkevällä etäisyydellä, niin sekin on nyt niinku kondiksessa. Sinne driftingin kisoihin, mutta varmaan maanantaina varmaan lähdetään tuolla etelä ajelemaan sitten. Joku päivä kierrellään sieltä ja perjantaina sitten alahärän. Ja selvin päin tieten niin ollaan härmässä. Tää alakuviikosta ottaa muutamia näkäräisiä. Kovijasti alkaa aurinko nousemaan ja varmasti on kirkas. Voi kao. Tippakaan ei paljon vaikuta. Joo, nimittäin kahtoo tuossa. Mulla on siinä jemmassa on jotain vanhoja. Vanhoja, ei nyt oo varmaan kuin kuukauden vähän toista vanhoja pätkiä, niin pitää niistä kokkolle jotta kahtomista aina. Ja kuitenkin jotain eloa pysyy nyt loman aikana tässä kanavalla. Ja saatan paljon, että laitan tuolta reissun päällä kun on. Niin jonkunnäköistä lomaa videoakin, mutta puuajovideota ei hirveästi tullut, että saattaa olla, että pari-kolme videoa saa kuukaudelle kassaan mitä on materiaalia, niin älkää kuitenkaan hävitkeä, minä lopetan missään nimessä, mutta nyt on kesälomaa. Vaikea se kesälomalla puhua jo videota kuvata. Tilatkaa kanava ja tykätkää ja jakaakaa ja houkutelkaa kavereita kahtomaan. Niin. Tiedä vaikka tässä jos 5000 tilaajaa saa pitää ettei, niin. Jos keksis jonkun porkkanaa siihen. Enpä minä oikein osaa nyt muuta sanoa. Tää pitää laittaa lisää, jos tulee jotain mieleen. Vaan pitää nyt toivottaa kuitenkin hyvää kesää kaikille. Kerran vielä pystyy sen sanomaan tässä. Ja olkaa ihmisiksi ja nauttikaa näistä lämpimistä päivistä. Kohta palellaan. 5 vuotta turkisvaatteet päällä kuljetta. Ei mitään, palataan asiaan.